Tulitko sä toivottamaan sun uuden naapurin tervetulleeksi? Sä muutit tänne, koska sä haluat tuota mun ja Jarkon suhteen. Etköhän sä senkin tee kuule ihan itse. Sekin ämmä! Varovasti, ettei Jarkolle vaan tuu paha mieli. Pidätkö sä mua jonakin idioottina? Hankala kysymys. Sanotaan näin, että kyllä sun käytöstavat välillä panee miettimään, mitä sun päässäsi oikein liikkuu. Siinä on! Pidä herkkus! Oliko näissä jotain vikaa? Herkussa ei ole mitään ongelmaa, mutta lähettäjässä kyllä. Ole sinä noita hiljaa! Henkilökunta. Minä sanoin, että hiljaa! Anna, mä hyvitän sulle tän kaiken. Ja et hitossa hyvitä. Tästä irti. Mä irrotan just silloin, kun mua huvittaa. Pääsen ilmaksi. Mun kanssa sun ei kannata ruveta tukkanuotta sille. Tästä irti, hullu! Herranjumala, eikä sun sattunut. Ihanko tosiaan sä kutsut sitä Lylleröä sun tyttöystäväksesi? Hei. Sailako se oli? Salla. Kiitos, Saila. En tiedä, kuka mä oon! Ilmeisesti ne ei tiedä. Jaatko sä kenties mainoksia vai ootko sä alkanut vakoilla sun naapureita? Mira väitti, että Salalla on mielenterveysongelmia. Kivat bileet sulla. Mennäänkö hakemaan jotain syötävää? Kivat bileet sulla. Olis paljon kivemmät kuin olisit jäänyt kotiis. Saako olla? Mä en koske lisäaineisiin. Mitenkö sä vietät nykyään aikaas? Salla yrittää vaan kääntää Miron suoja mua vastaan. Semmosen mä en suostu. Ja tää on varmasti vaan väliaikainen ratkaisu. No niin onkin. Ja se väliaikaisuus loppu nyt. Mitä ihmettä? Yrität sä tehdä mun pojasta jonkun siivoja? No anteeksi. Sä lähdet heti paikalla mun luokse asumaan. Ja tällä kertaa asiasta ei keskustella. Mutta Miro on vasta saanut purettua tavaransa ja asettautunut tänne. Minä vaikka itse vien ne tavarat meille, jos se siitä on kiinni. Sä näytät kauhealta. No kiitti mutsi. Tää on niin kannustava. Me jouduttiin käymään Miron kanssa ensiavussa. Onneksi selittiin ihan vaan parilla tekillä. Mähän sanoin, että Salla on huonoa seuraa. Se tyttökin, sinä näytti jotenkin semmoselta homsuselta. Kaikki teinit näyttää homsuselta. No, mutta se näytti semmoselta oudolta. Sillä oli rastat ja kaikki. No entäs se äiti? Onko se joka tappoi sen miehensä, sen Aaron? Se Sallan serkku? On. Nyt tämä meni liian pitkälle. Meidän on pelastettava Miro. Ai ettei Joona ja Salla tapas sitä. Musta on sietämätöntä, että sä annat Oonan kaltaisen tytön lorvia sun nurkissas mun poikani kanssa. Kuules nyt. Sun pitäisi olla vaan onnellinen, että Miro on löytänyt noin hyvän tyttöystävän kuin Oona, joka on sitä paitsi mun serkun tytär. Ja sun serkushan on tunnetusti seinähullu. Minä haluan tietää, missä ja kenen kanssa sä liikut. Ja jos sä asut täällä, niin siitä ei tule yhtään mitään. Kaiken maailman variksi pelätti meidän kanssa sitä kuolata pitkin rappuja. Näinkö mä oikein, että sä ostit kondomeja? Anna ne tänne. Heti. Ostit omat kortsus. Mä en halua, että sä käytät niitä. Vieläks sä tapailet tota variksi pelätit? Ties minkälaisia eliöitä senkin tukossa vesi. Mä en voi sallia, että mun poika menee kihloihin sen talkkari peikkopennun kanssa. Yeah! Woo! Hyväksyä mä en sitä aio. En nyt, enkä koskaan. Sä kuvittelet pääseväs Jarkon rahoihin käsiksi Miron kautta. Mutta se ei tule ikinä onnistumaan. Mun silmille ei teinitytöt ala hyppimään ilman seurauksia. Ja säkö on todella sitä mieltä, että se patukkapää on sulonen neropatti? Kyllä! Sano summa. Mitä? Paljonko sä haluat rahaa, jotta sä jätät mun poikani rauhaan? Te ootte kamalimmat ihmiset, mitä mä oon ikinä tavannut. Oona, odota. Isabella ei varmasti tarkoittanut sitä. Kyllä tarkoitin. Pyydät Oonalta anteeksi. Mä en miltään pikkulikalta pyytele anteeksi, joka aukoo mulle päätään. Niissä piireissä, joissa minä liikun, niin tällaisten pahoittelulahjojen antaminen on oikein hyväksyttävää. Niistä kieltäytyminen taas erittäin epäkohteliasta. No hyvä on. Kiitos. Kivasti ajateltu. Se meikki voidut tän teki. Miksi Isabella antoi sulle meikkejä?
Se tuli pyytää anteeksi sitä rahan tarjoamista. Tekikö se tämän tahallaan? Siis, väittikö Oona, että mä oon antanut sille tahallaan jotain huonoa voidetta? Et kai sä sellaista tekee. No en todellakaan. Tekevälle sattuu. Ja mun mielestä sä olisit voinut ujuttaa tämän rasvapurkin Sallallekin, niin sekään ei olisi pystynyt tekemään kuvauksia. Onko täällä jotain särkyvää? Niin, tai jos sillä on jonkun korva. Hyi! Kuohuviiniä ja mansikoita. Ja hyvää seksiä. Aikaansa kutakin. Säkin kuljit aina seuraavan viikon hymyssä suin. Edustajatkin ihmettelivät, mikä pitää miehen noin hyvällä tuulella. Oot sä liian vanha ja väsy. Mä sulle vanhat ja väsyneet täältä. Kuka olisi uskonut, että noin kiltti mies on sellainen peto pimeässä? Kiitoksia vaan. Ilo oli kyllä ihan molemmin puolinen. Mitähän Mirokin mahtaa ajatella, kun sen äiti hinkuttaa itteensä jotain naapurin miestä vasten? No, lähtiks niskakipu? Ihme kyllä. Kiitos drinkistä. Se oli melkoista myrkkyä. Sleideillä joku ongelma? On. Sinä. Millainen herneaivo iskee kahta näistä samaan aikaan? Luuletko sä todella olevas niin tärkeä, että sä saisit rikottua mun ja Jennin ystävyyden? Enhän mä nyt sillä. Jenni ja mä mennään eteenpäin ihan ilman suakin. Itse asiassa meistä tulee liikekumppaneita. Haastan Jenniltä osuuden Kentaurista. Toinen omistajista on vähän rahvaanomainen. Mutta kyllä mä tälle sisustukselle jotain aion tehdä. Mitä sä oot mennyt tekemään? Si, se on mun bravuri. Ja asiakas saada unohtumaton ilta. Buonasera. Kaksi kertaa antipasto misto, olkaa hyvä. Eikö sua ota perhe kotona? Lämmin ateria ja suloiset lapset ja mitä kaikkea muuta sitä talkkarin arkeen nyt kuuluukaan. Voi kuule, kyllä se nyt aina yhden tarjoilijan seura voittaa. Mut kun mä en olekaan mikään pelkkä tarjoilija. Mä omistan tän paikan. Joo? Noinko sä puhuttelet sun uutta esimiestäsi? Sori, en mä... Kaksi cappuccinoa ja juustokroissantit. Ja nopeasti. Jos mä kuitenkin menisin, mä oon vaan hukassa täällä näiden asiakkaiden ja salattien kanssa. No ei tää nyt mitään ydinfysiikkaa ole. Kyllä sä pärjäät. Mulla sen sijaan on yksi avoliitto estettävänä. Asiakkaalla ei ole lupa tulla tänne takahuoneeseen. Nyt ei oikein sopiva hetki minulla. No, onko talkkarilla vähän stressiä? Voisitko sä tuoda mulle kentaalista ruokaa? Lukeeko jossain meidän mainoksessa, että kotiin kuljetus? Yritäs nyt tulla sieltä, niin ehditään vielä koneeseenkin. No jos saakka kantaisit osan näistä laukusta itse. Ottaisit itse vähän ystävällisemmän äänensä, jos siis edelleen haluat, että mä esittelen sulle Pariisin kahvilat ja galleriat. Haluan. Kyllä tonnikäisen pojan pitäisi pärjätä jo ilman äidin apua. Ei kuule, äiti on ottanut enää mun moneen vuoteen. Ja valitettavasti se näkyy. Meillä on just sisustuspalaveri kesken. Kyllä sun lapses asiat saa nyt mennä tapettikuvioiden edelle. Voisitko sä poistua? Meillä on hommat aika pahasti kesken. Ja kiireiset aikataulut. Jos neiti asiantuntija ei pysty joustamaan aikatauluissa, niin sun kannattaa varmaan kilpailuttaa uudelleen tää suunnittelutyö. Antaahan toi sun eestaas säheltäminen aika eriskummallisen kuvan sun ammattitaidosta. Mikä säheltäminen? No ensin sä lupaat tehdä duunis, sitten sä peruut ja sitten sä taas lupaat. Laiska ja töykeä, naismyyjä, luo kauppaan epämiellyttävä. Tävän ilmapiiri. Kaiska! Sano nyt tolle jotakin! Et sä tollaista palautetta voi antaa? Miksen? Asiakashan on aina oikeassa. Mä tulin katsomaan, mihin ihme junttimestaan sä oot ne vienyt. Ja miksi? No mikäs sille tuli? Eikä se vaan kuvittele, että me aina... Saako tulla vai onko täällä taas joku tilanne päällä? Ei, tai siis... Niin kapeakatseinen ihminen joskus.